No niin. Täällä olisi tänään testissä kiinalainen ruoka ja sitten Pepsi Maxia. Ja lähdetään kokeilemaan. Kyllä mä ehkä tämä aika 5/5. Vähän kylmä, mutta ei se haittaa. No on tämä aika hyvä. Tosi hyvä. Niinku tämä itse härkeä kana, mutta ei niinku nämä salaatit on mitään. Mä oon tähän pikkasen tässä salaattia. Salaatti on 0-5, voi vittu se on paha. Mutta härkä 5/5. Hyvä on. On hyvä. Sitten vähän sitä koki Pepsi Maxiakin. Saatana, on hyvää. Varsinkin nyt kiinalaisen rumun kanssa sopii hyvin Pepsi Max, eli suosittelen. Hyvää on. Nyt uudestaan. On hyvä. Oi saatana. On hyvä. No niin, tänään oli testissä kiinalainen ruoka. Maku oli kyllä 5/5, eli aivan loistava. Ja tänään ei tule varmaan videota, mutta huomenna on tulossa lisää videota, eli huomiseen, morjestaan.